No niin, Hunger Games lähdössä taas käyntiin tämmöisessä jännissä mapissa. Ollaan Speed Kitillä ja lähdemme tässä metsään päin. Olen opetellut tältä yhden arkun sijainnin. Siinä on kaksi timanttia. Jos keritään ensimmäisenä sinne, Speed Kitillä on ainut ongelma, että ruoka loppuu kesken hyvin helposti. Jotenpä ruoka on tässä kentässä kyllä muutenkin vähissä. Jotenpä jos ruokaa löydämme, niin se olisi hyvää. Mutta nyt me juoksemme siihen suuntaan. Siinä on kana. No siinä on vähän raakaa lihaa. Tosi miehet syövät lihansa raakana, eikö se niin? Niinhän se on. Vaikka ei se ole kyllä kovin terveellistä, mutta silti. Grace period. Kohta loppuu. Ja täällä on se rakennus, jossa on timantit. Juuri sopivasti pääsemme tänne, kukaan muu ei kerinyt. Siinä on kaksi timanttia ja nyt tehdään timanttimiekka ihan just. No niin, nyt on timanttimiekka tehty ja siellä on joku tyyppi. Eikö, onko siellä monta tyyppiä? On monta tyyppiä. Oo, no niin, sulla on golden apple, se on golden apple, se ei kerinykseen vaan söit sen, no niin. Saatiin armoreita. Näin. Lehmä, ihaa, vihdoinkin ruokaa. Lisää ruokaa. Siinä. Noin, nyt on ruoka. Nyt ei se nyt ihan riittänyt, vaan on. No. Mennäänpäs tänne kohta, tänne tulee tyyppi. No niin, sieltä se tulee. Top. Siinä on ihan hyvä, että armorit, mutta minä tapasin nyt. Tämä noin. 8 pelaajaa jäljellä. Mun tron kaukana ja mitäs kaikkea kivaa. Bootsit on siinä ja golden apple, thank you. Ka mitä kivaa. Syödään tämä, regeneroidaan. Helmetti. No niin. Lähdetään tästä liikkeelle. Joo, lähdetään. Syödään eka. Onko siellä vielä jotain? No siinä on suuppi. Joo. Noin, nyt on hyvin aseteltu. Let's go. Joo. Let's go. Otetaan tuo vielä tuohon noin. Montoro. Juostaan Montoron 98 suuntaan. Se lähenee koko ajan. Chestien sijainnit on tärkeää opetella. Ainakin osa, niin löytää paremmin kamaa. Montoro 98. Se on lähellä. Siellä on Montoro, siellä on kivimiekka ja tämä tulee olemaan nopea. Kuolema Montorolle ja se oli siinä. Yksi osuma. Ja dead. Siellä on DJ Lujan. Se on puussa. Se sanoi, että kerää minun tavarani. Ok. Kuhan sä kuolet sen jälkeen. Mitä minun takana on? Nyt se kuoli. Nälkää. Joo. Nyt on enää minä ja kaksi muuta tyyppiä jäljellä. Vai montako meitä on? Me valehtelen noille, että me on maa-alla mainamassa timantteja. Diamond full for the win. Ei mulla oikeesti timantti full, mulla vaan timanttimiekka ja jotain kakkaa kamaa. Siellä on 2 pelaajan tiimi, ilmeisesti. Jos oikein ymmärsin. XX Slender ja 16 Gino. Oh, reporttaa vaan minusta, sitä ei ole mitään hyötyä, sillä minä vaan kusetan teitä mistä hyvästä. Jos olette oikeasti niin tyhmiä, että uskotte kaiken, niin rohoja. Minä olen Spavnillä. Ilmeisesti toinen on, mitä olen tähän asti ymmärtänyt, toinen puhuu ainakin espanjaa ja toinen on luultavasti jenkki.
tuo Slender nimittäin. Tässä ainakin puhuu englantia. Puhun ne molemmatkaan, mutta toinen puhuu espanjaakin. No, tiimissä. En mene Espanjille. No niin, entäs nyt? Saan ne uskomaan, että mä olisin oikeasti Spavnilla, mutta no, I'm not. I'm not there. Mulla ei ole kummaset armorit, kuten näette. Mulla on joku Iron Helmet ja Iron Bootsit ja Leather Chest Plate. Kivaa tiimi. Ja huono englanti toisella ainakin. Kill you. Call span, please. No, no thanks. En mene. After you guys fight. Fight. Then I will. Sitten minä tulen, kun tuo kaverit tappelette keskenään. Katsotaan jaksako nää porukat oottaa. Kyllä ne kohta R synty. Kopardi. Okei. Okay. Kyllähän me nyt tiedämme, että siellä kun tosiaan Iron Fully Enchantettu Iron Sword, ja toisillakin on Iron Fully Timanttimiekka. Jaha, siinä on kyllä aika overpower armorit mua vastaan. You guys fight each other. Tapelkaas nyt toisenne vastaan. Niillä on aika overpower armorit mua vastaan, että jos eivät... No, kysyn niitä noob-tiimi, että saanko R-syntyä mennä. Luulet, että me on maalle, saattaa ruveta maalle kaivamaan. Ja jos sinua häviää minulle, niin se kyllä merkitsee sitä, että sitten ne on kyllä todella huonoja tiimaajia, koska niillä on niin paljon paremmat armorit. Tuo on varmaan se Fire Aspect Swordi, joka löytyy yhdestä paikasta täältä. Niin jos ovat niin paljon huonompia. Nyt tähän viet minulle kahdesta ja niillä paremmat armorit, niin huuhuu. Ne on ilmeisesti löynyt lapsena nuo porukat päänsä jääkaappiin, sillä ne juoksee vaan tuolla ympyrää ja muuten urpoilevat. Reikiä aika paljon tuolla joku on. Spawnin reittänyt. Onko sillä ollut creeper, että se on mahdollista. Toinen on Sixteen Gino ja toinen on joku XXS Slender XXS. Oletteko tuo tyypit kärsivällisiä? Are you guys patient? Se nähdään, kuulkaas koota se. Eivät ilmeisesti ole, sillä nyt tulevat tänne. Nyt tulevat kaverit tänne. No niin, katsotaan, mitä tää tapahtuu. Ne kaatunut kompassilla, ne ei voi tietää, onko me ylhäällä vai alhaalla. Niille olettavasti, että me on maan alla, koska me valehtelin niille juuri edun saadakseni, että voin yllättää. Se on tärkeää tiimiä vastaan. Kato, kaivaa maalle. Kaivaa maalle. Kimpuun. Tällä tiimatti meidän kaui. Nyt sotti hyvin damakeudu. Se lähti karkuun. Minne se kaveris jäi? Jäikö se maan alle? Juoksevan Slenderin pashat hossa karkuun. Sillä nyt on se hetki. Sillä Feather Falling Bootsit ilmeisesti. Assassin Kitti on sillä ollut jollain. Täällä taisi olla. Juoksevan vaan karkuun. Ei se auta. Te häviitte tämän. Tuutte häviimään. Toivottavasti. Teillä on aika hyvät armorit, mutta se ei silti. Ai, sen kaveri tulee perässä. Vai estetään kopuweppi. Tapetta se kaveri esiin. Joo, nyt se jäi jumiin. Nyt. Oi, se iski Fire Aspectilla. Oi. Lakia. Kuka ei voi osua mihinkään. No niin, laki lähti pois. Meiltä pois kaveri. No niin, come on, osu nyt. Kuole. Osu. Oi. Me voitettiin, oli muuten aika paska tiimi. Oi, mikä voitto. Kiitos kaikille, kun katsoitte, ja se on moro.